Ensimmäinen maininta Suomen kuninkaista on peräisin 600-luvun lopun Englannista. Vanhimmassa säilyneessä anglosaksisessa tekstikatkelmassa runonlaulaja Viitsit kehuskelee tiedoillaan. Attila hallitsi hunneja, Hermanari gootteja, Peikka baaningeja, keisari hallitsi kreikkalaisia, Kailik suomalaisia. Monet Viitsitin mainitsemista hallitsijoista voidaan identifioida, mutta kuka oli Kailik? Nimi esiintyy myöhemmin myös muodossa Kaalik, ja se muistuttaa suuresti Suomen Kalevaa. Skandinaaviset saakat ovat tärkein Suomen kuninkaista kertova lähde. Aihetta käsittelevää saaka-aineista on 800-luvun lopulta aina 1300-luvulla. Sen keskeisin elementti on Fuurnjutr-tarusto. Fuurnjutr, suomeksi muinaisjätti, on saakoissa Suomen ja Kainuun eli jättiläisten maan kuningas. Hänen seuraajiaan ovat Kaari, Frosti, Sner vanha ja Torri. Torrin poika Nor valloittaa sitten Norjan, joka saa nimensä Norrin mukaan. Puhtaimmillaan Fuurnjutr-tarusto esiintyy 1160-luvulla alkunsa saaneessa Orkneyingan saakassa. Sen johdannossa Orkneysaarten jaarlien historian kirjoittanut skaldi johtaa herransa sukujuuret Suomen ja Kainuun kuninkaista. Saman alkuperän hän antaa myös Norjan kuninkaille, Normandian herttuille ja sitä kautta myös Englannin kuninkaille. Joissakin saakoissa Fuurnjutr-tarusto on turmeltunut alkuperäistä muodostaan. Jotkut taruston nimet muistuttavat jo alkuankin luonnonilmiöitä, kuten huuretta tarkoittava Frosti ja lunta merkitsevä Sner. Tällaisia luonnonilmiöihin viittaavia nimiä on myöhemmin sivitetty tarustoon lisää. Snorri Sturlasonin 1220-luvulla laatimassa Ynglingan-saakassa Fuurnjutr-tarusto myös sekoittuu selvästi eri pohjalta lähteviin traditioihin. Snorri näet kertoo Suomen ja Ruotsin hallitsijasukujen välisistä avioliitoista ja sodista. Snorrin mukaan Tukholman alkuperäinen nimi on Agnafit eli Agneniitty, erään suomalaisten siellä hirttämän Ruotsin kuninkaan mukaan. Niin ikään kuningas Vanlande sai surmansa suomalaisten noituudesta, ja kuningas Vispurin suomalaiset polttivat Ruotsissa tämän oman kartanon. Eddassa meidän Seppo Ilmaristamme vastaava mestari Seppa Völundr, anglosaksien Wieland, on Finnakonurin poika. Tällaisia Finnakonungreja on saakoissa muitakin, kuten Kuusir Finnakonur ja Möttul Finnakonur. Finnakonur lienee suomennettava suomalaiskuninkaaksi, sillä tuskinpa skandinaavit uskoivat metsästyksen varassa elävillä saamelaisilla kuninkaita olleen. Pohjoista kontakteista norjalaisten ja suomalaisten välillä kertoo Egilin saaka. Siinä mainitaan kainulaisten kuninkaana Faravik-niminen mies. Part Lumitunturin harjun saaka 1300-luvulta mainitsee suomalaista sukujuurta olevat Dumbr, Bardr ja Hardverk nimiset paikalliskuninkaat Ruijassa. Saaka antaa myös luonnollisen selityksen käsittelee jättiläisten maa, joksi Suomea ja Kainuuta toisessa yhteydessä kutsuttiin. Valtaa piti hallussaan jättiläissuku, joka oli komeaa väkeä ja kokkaampaa kuin muut ihmiset. Kaukaisin maininta suomalaisten kuninkaasta on peräisin Sisiliasta. Vuonna 1154 valmistuneen karttansa selityksessä arabialaissyntyinen maantieteilijä Al-Idrisi väittää, että Suomen kuninkaalla on alueita ja omistuksia Norjassa. Tietonsa Al-Idrisi on todennäköisesti saanut Skandinaavien välityksellä. Saakaperinteeseen liittyy niin ikään 1190-luvulta peräisin oleva Saxo Grammaticuksen tanskalaisten historia, jossa kertaa lukuista Suomen kuninkaista. Osa kertomuksista on sekoitus antiikin tarustoa ja enemmän tai vähemmän sekaavaa saaka-aineesta, mutta osassa on selvästi havaittavissa historiallista taustaa. Niinpä Saxon mukaan kuuluisa viikingikuningas Ragnar Karvahousu oli pahasti hätää kärsimässä taistellessaan suomalaisten kuningasta vastaan. Saxon mainitsemia suomalaiskuninkaita ovat muun muassa Kuusso, Ekter, Tengil ja Matu. Saakojen kuningasnimet ovat usein meille aivan vieraita, johtuen jo kielieroistakin, mutta yllättävän monen takaa on löydettävissä myös suomalainen kieliosu. Kailik, Kaari, Torri, Ekter ja Faravid muuttuvat sangen vähäisellä vaivalla Kalevaksi, Kariksi, Tuuriksi, Ahtiksi ja Kaukoksi. Saakojen kuningasahmot eivät ole välttämättä historiallisia, mutta niiden taustalla on epäilemättä historiallinen todellisuus. Saakat ovat sitä paitsi suoria lähteitä oman aikansa Suomikuvasta. Käsitys Suomesta kuningaskuntana on saakoissa selvä ja kiistämätön.
Tämä käsitys säilyy myös vanhemmassa historiassa kirjallisuudessa 1400-luvulta aina 1700-luvun lopulle, jolloin se virheellisen perustein kumottiin. Suomalaisissa kansanrunoissa on lukuisia kuningasmainintoja. Muun muassa Ahtia, Kullervoa ja Ilmarista nimitetään yksittäisissä runokatkelmissa kuninkaiksi. Väinämöisen Tuomiossa poika, jota kutsutaan milloin Ilmariksi, milloin Ahdiksi tai Sotialoksi, kastetaan Kainuun kuninkaaksi, Rahasaaren vartijaksi. Kuninkaaksi katsettavasta pojasta käytetään myös nimitystä kaksiviikkoinen Kaleva. Avain suomalaisten kansanrunojen kuningasmaailmaan onkin Kalevanpojista kertovissa runoissa. Kalevanpojat on tulkittu kansanrunouden tutkimuksessa muinaisiksi ylimyssuvuksi. Kalevanpoikan nimitys taas muinaisen suvun nimeksi. Kaleva olisi näin ollen ollut suvun perustajan nimi. Kalevanpojille on kansanrunoissa ominaista pitkä tukka, merovinkihallitsijoiden tapaan, hieno punainen tai sininen vaatetus, samoin loistavat aseet. He ovat poikkeuksellisen koukkaita ja voimakkaita, kansanrunojen jättiläisiä. Myös muutenkin edullinen ulkomuoto on heille tyypillinen. Aivan kuten Lumitunturin harjan saakakin näitä jättiläisiä kuvaa. Heillä on erityisiä taitoja, jotka muilta puuttuvat, erityisesti sepän työssä ja maanviljelyksessä. Agrikolan jumaluettelon mukaan Kalevanpojat niityt ja muut löytyy. Toisin sanoen rajosivat pellot ja niityt sekä polttivat kasket, kuten kansanrunot vahvistavat. He siis edustivat alun perin kehittyneempää kulttuuria kuin ympäristönsä. Yhtä tärkeää kuin Kalevanpoika-käsitteen ymmärtäminen on saarelaisepiikan arvoituksen ratkaiseminen. Ahdista kertovaa yksittäistä runokatkelmaa Armas Haahti, saaren vanhin, saaren kuuluisa kuningas, lähti pikkuissa sota, pikkuissa peränpito, Lassa laiva vanhimmaksi. On haluttu selittää milloin Virkkaa, milloin Ahvenanmaata, Saarenmaata tai Gotlantia koskevaksi. Totuus löytyy kuitenkin paljon lähempää. Inkeristä kerätyssä kansanrunoudessa nimitys saari esiintyy näet Suomi-nimen synonyyminä ja toisintana. Eri runokatkelmissa nimitykset Suomi ja saari vaihtavat kutakuinkin vapaasti paikkaa keskenään. Tätä havaintoa tukee myös vanhempi kirjallinen todistusaineisto. Vuonna 1333 mainitaan ensimmäisen kerran asiakirjoissa Insula Finlandiae, Suomen saari, tarkoittamassa Suomea. Suomen saari on myös maamme tyypillinen nimitys vielä 1600-luvun suomenkielisessä kirjallisuudessa. Kansanrunojen saari on siis yksinkertaisesti Suomi ja nimenomaan läntinen Suomi. Paikallinen perimätieto on myös säilyttänyt mainintoja vanhoista Suomen kuninkaista. Siellä täällä kerrotaan jonkun tilan kuuluneen muinaiselle Suomen kuninkaalle. Näin muun muassa Saaren kartanon Mietoissa ja Nokian kartanon Nokialla. Tässä sanotaan jonkin paikan saaneen nimensä suomalaisen kuninkaan mukaan, kuten Kuninkaanojan Raisiossa. Eikä tähän perinteen lajiin on myös laskettava Johannes Messeniuksen Kajaanissa 1620-luvulla Suomen riimikronikkaan kirjaama tieto, jonka mukaan Vallandista lähtöisin ollut ylimyssuku hallitsi Suomea pitkään, kun he ruotsalaiset hävittivät sen sukupuuttoon. Vallandilla Messenius tarkoittaa Keski-Euroopassa sijainnutta muinaista Frankkien valtakuntaa. Sukupuuttoon hävittämistä vastaan puhuu kuitenkin niin ikään Kainuusta 1600-luvulta peräisin oleva tieto. Paltamon rovasti Johannes André Kajanus 1626-1703 näet kirjoittaa. Tästä Kalevan suvusta on vieläkin tässä maassa jäljellä suurta ja voimakasta kansaa, mutta heidän jälkelänsä käyvät yhä pienemmiksi. Suomen kuninkaita koskeva arkeologinen materiaali on luonteeltaan kokonaan viitteellistä. Maastamme ei ole löydetty kuninkaiden hautakumpuja eikä ruhtinaiden loistohautoja. Sen sijaan meillä on ainakin 2 ruhtinaista loistomiekkaa, toinen 600-luvun lopulta, toinen 1200-luvun alusta. Molemmat on löydetty Euran pappilanmäestä. Niin ikään meillä on 1000-luvun alkupuoliskolla ajattuvaa täällä lyötyä rahaa. Ilmiö vastaa täysin Ruotsin kuninkaiden vähän aiemmin Ruotsissa löytämiä rahoja. Ne ovat niin sanottuja barbaarisia jäljitelmiä muiden teknisesti kehittyneempien maiden rahoista. Hyvin vaikuttava on etenkin eräs suomalaisen rahan kruunupäinen hahmo, jolla on kädessään Suomessa tuolloin käytössä ollut X-tyypin miekka. Päässä oleva kruunu poikkeaa olennaisesti esikuvana olleen bysanttilaisen rahan kruunusta. Myssymäisen kapistuksen sijasta suomalainen kruunu on korkea vanne, josta roikkuu metallisia ketjuriipuksia, hallitsijan pitkän tukan symboleita. Kolmas kuninkaisiin viittaava tekijä ovat Köyliön saaren kartanon hautalöydöt.
Noista vielä valitettavan puutteellisesti tutkituista haudoista on tavattu sellainen määrä miekkoja suhteessa vainajan määrään, että on vaikea selittää löytöjä muuten kuin sotilasvaruskunnan hautapaikaksi. Pakanuuden aikana tällainen ilmiö on yleisesti Pohjoismaissa mahdollista vain yhdessä yhteydessä. Kuninkailla oli oma henkivartiostonsa, hirdinsä, jonka vahvuus saattoi olla parisen sataa miestä. Tällaisen hirdin jäännökset on myös mitä todennäköisemmin Köyliöstä löydetty. Arkeologia vahvistaa vielä senkin seikan, että maassamme on nuoremmalla rautakaudella asunut todella kookasta väkeä. Yli 180-senttisten miesten jäännökset eivät ole mitenkään harvinaisia Euran ja Köyliön ruumiskalmistoissa. Nimistötutkimuksen tärkein anti meille on kalevalaisen kansanrunouden nimistön paikantaminen. Tulos osoittaa väjäämättä runoja alkuperäiseksi syntypaikaksi läntisen Suomen. Kalevalan kankahia, Osmon pellon pientareita on siis parempi hakea ainakin nimien perusteella Eurasta kuin Uhtualta tai Vuokkiniemeltä. Toinen nimistötutkimuksen antama tulos on kalevalaisten nimien paljolti germaaninen alkuperä. Tällaisia germaanisia nimiä ovat alun perin olleet muun muassa Ahti, Osmo ja Lemminkäinen, todennäköisesti myös Kaleva. Kolmas tehtävä, joka nimistötutkimuksella on vielä ratkaistavana, on saarinimisten vanhojen kylien ja rälssitilojen nimien alkuperän selvittäminen. Olisiko tuon nimen takaa löydettävissä vielä Uppsalan Ödiä, Ruotsin kuninkaiden tilaverkostoa vastaava suomalainen kuninkaan tilaverkosto? Karttaa tutkiessa ilmenee näet usein, etteivät vanhat saaren tilat ole saaneet nimiä maantieteellisessä asemansa vuoksi, sillä ne eivät yleensä ole saarilla. Nimenantoperusteen on täytynyt olla toinen. Ehkäpä ne ovat saaneet nimensä saaren keskuskartanon mukaan, joka on mitä ilmeisimmin sijainnut Köyliöjärven saaressa. Muinaisen Suomen kulttuurialueelta on mahdollista rekonstruoida myöhempien lähteiden varassa yhtenäinen Ruotsin valtaa edeltänyt verotusjärjestelmä. Suomalaista veroa kutsuttiin aura eli koukkuveroksi, jos sen olemassaolo sinällään todistaa korkeamman koko maan kattaneen auktoriteetin olemassaolosta. Myös maamme elinkeinorakenteen korkea aste todistaa järjestäytyneen yhteiskunnan puolesta. Ainakin Euran seudulla kiinteää peltoviljelystä on harjoitettu jo 600-luvulta lähtien, muualla jonkin verran myöhemmin. Maassamme on todettu myös olleen linnavuorijärjestelmä, joka käsittää yli 70 linnavuorta ja kattaa kutakuinkin rautakautisen asutusalueen. Niin ikään esihistoriallisten teiden olemassaolo on voitu todentaa. Mitä sotalaitokseen muuten tulee, venäläiset kroniikat mainitsevat suomalaisten saaneen 1200-luvulla vesille 2000 miehen laivasta. Saakat ja vanhempi kirjallisuus kertovat myös sen tosiseikan, että skandinaavien hyökkäykset Suomeen saivat enimmäkseen nolon lopun. Tämän vahvistaa myös arkeologia, jonka valossa Suomi on pysynyt valloittamattomana yli 600 vuoden ajan. Gregorius Tuurilainen kertoo Frankkien valtakunnan itäosasta lähteneen vuonna 587 paljon väkeä muille maille. Moni herttua menetti tuolloin herttuakuntansa. Samaan aikaan Euraan ja Köyliöön tulee hautaistapohjan esineistön piirteitä, jotka viittaavat selvästi Ylä-Rhinin germaanialueelle. Siellä asuivat tuolloin erinomaista ratsuväestään tunnetut pitkäkasvuiset alemannit. Suomi hypähtääkin Merovingian alussa 600-luvulla kehityksessään aimoaskeleen eteenpäin. Runsaat aselöydöt, joihin kuuluvat olennaisena osana pitkät miekat ja ratsumiesvarusteet, kertovat vahvasta sotalaitoksesta. Lukuisat laivahautoukset kuvastavat vilkasta merenkäyntiä. Todennäköisesti myös linnavuorijärjestelmämme luodaan tähän aikaan. Maanviljelys tehostuu ja asutus taajenee. Korujen puolesta maamme kuuluu nyt niin sanottuun germaanisen eläinornamentiikan piiriin. Sepän taito on maassamme huomattavan korkealla. Kaikki nämä ovat piirteitä, jotka enemmän tai vähemmän naamioituneena ovat säilyneet suomalaisen kansanrunouden kertomuksissa. Näyttää siis siltä, että keski-eurooppalaiset tulokkaat muodostivat Suomesta 500-luvun lopulla valtion, jolla oli oma hallitsijansa, verotusjärjestelmänsä ja sotalaitoksensa. Uusi yläluokka suomalaistui pian, mutta sen alkuperä jäi näkyviin henkilö- ja paikanimistössä sekä tapakulttuurissa. Skandinaavien käsitykset Suomesta muinaisena kuningaskuntana, jättiläisten maana, heijastelevat näin ollen vallinnutta todellisuutta, eivät saakojen kirjoittajien mielikuvitusta.
Myös suomalaisessa kansanrunoudessa, erityisesti saarelaisepikka ja Kalevanpoikarunosto kertovat Suomen muinaisen hallitsijasuun Kalevan poikien, saaren kuuluisien kuninkaiden vaiheista.